studio. Puhutaan siis koronarajoituksista ja niiden purkamisesta ja purkamisen aikataulusta, koska siis sehän tiedetään, että sääntöjen mukaan rajoitukset on nyt häippässeet, mutta miten sitten henkisesti, se on sitten eri juttu. Carlos Manninen on täällä. Terve vaan, se on eri juttu ja tuota mielenkiintoista. Vaikka jos joskus menee jonkin konserttiin, missä on jälleen niin sanotusti se mökki täynnä, kuten alkulähetyksestäkin totesit, niin miten se on se olotila siitä, että voi tuntea naapurin hengityksen kasvoillaan? Siitä tämä tunne on puuttunut viimeisen 1,5 vuotta. Niin, tai mietitpä, jos on baarissa yökerhossa, kun oletkin yhtäkkiä tosi lähekkä ihmisten kanssa, niin se voi tuntua todella oudolta ja myöskin todella väärältä pitkästä aikaa. Meillä on aika paljon viestejä tullut, jotka hyvinkin vakaasti on sitä mieltä, että katsotaan pari viikkoa ja sitten näkyy tauti. Tilastossa ihmetellään sitten sitä. Itse tässä kyllä tämän maskipäässä olen haistellut tätä omaa hengitystäni aika paljon viime aikana. Tähän mielellinenkin tuntisin sen jonkun muunkin raikkaan tulehduksen kasvoillani, mutta... Mukavaa, että se on kuitenkin raikas, niin. Se omakin hengitys. Välillä. Riippuu kuinka pitkään on sitä maskia pitänyt kasvoilla, mutta viestiä saa tosiaankin laittaa tulemaan 0401455666 on WhatsApp-puhelimen numero. Instagram Storit-osiossa on meidän toimittajan Päivikki Koskisen tekemä kysely myöskin tästä asiasta, minkälaisia tuntemuksia herättää se ajatus, että nyt sitten vapautetaan rajoituksia, mihin aikoo suunnata ensimmäisenä. Sehän on se kysymys, mitä me haluamme tänään kuulla, varsinkin teiltä rakkaat soittajat. 020317600 on studion tuttu puhelinnumero ja linjat auki uutisten jälkeen. Halo Helsinki, kuussa tulee. 11.